Mutta tämmöisen ajoneuvon yhdistelmä mä nyt sitten varustan mun uimareissulleni. Ja huomasin, että mulla on peräkärrys aika lailla heikosti ilmaa. Takanovia. Ja eteen täytyy kans laittaa. Joo, otetaan käkkylä takaluukusta. Kompura ja täytetään ilmaa renkaisiin. Tämmönen kompura on kätevä. Ei tarvitse sellaista isoa mollukkaa. Nyt on moneen kertaan vielä huomannut, että sitä tarvitaan. Jostakin kumman syystä kädilläkin se antaa eturengas ilmaa pihalle. Laitetaan pöhinä päälle. Ja peräkärriin sama homma. Se oli nopeasti. Näin nuo renkaat saaneet ilmaa. Mutta kun otetaan zimmarit jostakin esille ja pyyhe mukaan ja polkastaan rannalla. Niin, olenko mä lainkaan esitellytkään teillä tällä meikäläisen tämä Lowrideri. Ofelti valmistama Lowrideri 26-tuumaisilla pyörillä, 3-vaihteinen ja melko matala istuttava vehje. Että tässä ei ole vähän puoleen reiteen asti, on satula korkeus. Tämmönen. Tämä on melko haasteellinen pyöräiltävä. Tässä ei niinku ylämäessä saa sitten kropapainosta apua paljon mitään. Se jerkku täytyy löytyä takapuolelle, kun potkasta. Ja tää peräkärry, tää loistava vehje. Yksi kaveri luopu lastenkuljetusvehkeestään, niin mä sit tein siitä tommosen peräkärry. Ja tämä päivä henkijäämistuotteeksi mä olen valinnut Sagu Original Alkoholi Baba 00 olut. Sä tempastaa tossa matkalla, saadaan vähän palautusvoimaa ranka ruohonleikkuun jälkeen. Ei tuu heti montaa syyskuun 3. mieleen, että vois vielä teepaitasilla ja shortseilla polkee kohti uimarantaa. Jaa, täysikö käydä kuittaamassa vuodeksi eteenpäin taas kuntosalikorttiin? En olekaan käynyt nyt koko kesänä, mutta josko nyt sit syyskaudella aloittais taas vähän jumppaamaan. Näin taas tuli käytetty työnantaja etuutta hyväksi. 180 € makso vuosi. On hyvä taas jumppailla sitten Nakkilan liikuntakeskuksessa. Käytetään tätä oikopolkua täältä Nakkilaseura kotiseutumuseo vierestä. Täällä meillä on Nakkilas tämmönen hieno ja hyväkuntoinen urheilukenttäkin. Yleisurheilussa tulikin Nakkilan nuorille jälleen seurana palkintoja. Eli Suomen mestaruus omassa sarjassansa. Kyllä Nakkilas tehdään hyvää huolta. Pidetään hyvää huolta nuorisosta ja heidän liikuntamahdollisuuksista. Hurja alamäki.
onpas vesi kovertanut kovat urat tänne eilen. Ja viime yönä tuli kyllä vettä sit aika lujaa. Tuli pidettyä niin hoppuun, että ei ehtinyt hörppäämään sakuukaan lainkaan. Otetaan pienet huikat, eikö mennään uimaan. Oi, oi. Täällä on ihan lämmintä vielä. Syyskuun kolmas ja vesi on kuin linnunmaitoa. Komia. Nyt on käyty pari kertaa pluttaamassa ja istuskeltu tässä penkillä ja katteltu maailman menoa. On aika lähteä vähän kylille aiheuttamaan hämmennystä. Käykää hei luonnonvesi suimas niin kauan kuin tälläkin viikolla on luvattu hellepäiviä oikein ennustettu. Käykää hei uimas. Se on komiaa puuhaa. Se on moro.